Joku salamasakke täyteen ja ranta. Tervetuloa katselemaan jaksoa 5 kesälomaretkestä. Täällä lähdettiin pikkuselle kävelyretkelle Kelvenneen saarelle. Ollaan tässä itärannalla ollut ankkurissa ja mennään tuonne länsirannalle. Siellä on vähän hienompaa hiekkaa ja hiekkarantaa ja käydään katsomassa muutama niistä supista. Kelvenneen saaresta löytyy muutamia tämmöisiä hyviä suojapaikkoja veneille. Sisäänkäynnit voi olla vähän haastavia. Luulisin, että niitä kiviä ja reittejä ei ole sen ihmeellisemmin merkattu. En tiedä, en ole itse tullut tänne veneellä. Tarkoitus oli, mutta kun oli länsituuli ja saavutettiin paremmin tuolta Vääksystä toi itäranta, niin jäätiin siihen. Veneen länsirannikolla Padasjoen suunnalta tullessa niin löytyy tämmönen mukava hiekkaranta. Tää on nyt sitten melkein vastapäätä meidän ankkuripaikkaa. Tässä on hyvä muksu ja ui. Tuossa meidän rannassa on semmoista vähän isompaa kiveä se pohja, että siinä vähän epäröin sitä ankkurin kiinnitystäkin ja tarraamistakin, mutta hyvin se tuntui pysyvän. Kun ei nyt ihan mahdottomia tuuliakaan tietysti ollut. Että mitä ohi veniltä löytyy siitä aaltoja, niin ne rasittaa eniten ankkuria. Justiinsa kerettiin uimarannalta pois, kun ukkosrintama menee tuolta meidän pohjoispuolelta ja saderintama nappasee tästä meidän yli. Mutta onneksi meillä on tää tarppi viritettynä puomin päälle ja roikkuu fendereillä tuolta sivuilta, niin pysytään aika hyvin kuivana. Ja tässä on hyvä grillailla ja syödä. Katsotaan sitten sen jälkeen, että syönnin jälkeen siis, että mitä tehdään. Lähdetäänkö jatkamaan matkaa kohti pohjoista vai jäädäänkö tähän? Voittamaton lähde tuoreille sämpylöille tällä reissulla on ollut Lidlin tällaiset valmis paistetut sämpylät. Ja ne valmistuu tuossa meidän kaasugrilli hässäkässä aika näppärästi. Tässä sitä odotellaan ukkosrintaman ohimenoa. Muutaman kerran on täräyttänyt tuohon reilu kilometrin päähän. Todennäköisesti menee Kelvennesaaren länsipuolelta ohi varsinainen ukkonen, mutta tuulet tietysti tulee tähän. Katsellaan, pitääkö meidän ankkuri. Aika hyvin sivusta tulee toi tuuli, että ei ehkä optimaalinen kulma. Painosta tulee hyvin ankkurille, mutta vähän käytössä ei ainakaan vielä ole luistunut. Floating in the sky, I'm high above the world I used to know. And I'm far from any danger, safe from any failure. Guarded, I found shelter in the storm. I'm hiding in the blue, safe between the clouds.
soldier in the legions, fought against the demons, fought against the monsters made of gold. But they stormed across Arcadia, following the nature, washed away the place I once called home. I'm hiding in the blue, safe between the clouds, in the blue, where I can't be found. I'm hiding in the blue. Niin kuin naamasta ehkä pystyy lukemaan, enää ei oltu mukavuusalueella. Kaduin päätöstäni olla vaihtamatta pienempää keulapurjetta, ja katumusta lisäsi fakta, että kukaan ei menosta nauti. Ekaa kertaa purjehdushistoriassani olen tällä kaudella törmännyt tilanteeseen, jossa voimani ei riitä kiristämään keulapurjeen narua, vaan vinssikahvalle olisi käyttänyt. No niin, hurja purjehdushetki päättyi onnellisesti. Tultiin tiukassa luovissa reittiä pitkin ja sellainen 8 metriä perustuulta puskissa, en tiedä mitä. Meillähän ei sellaisia hienoja digitaalisia tuulimittareita ollut, mutta sen verran piti aina löysyttää isoa, että ei kallistuta liikaa. Ja lähestyttiin majakkaa, oikealla puolella saari, jonka kärki oli vähän turhan lähellä oman mieltymykseen, niin käynnistin sitten moottori ja ajattelin, että ohjaan vähän sivuun sillä moottorilla. No, kaikki tietää tässä vaiheessa, jotka nyt purjehdusta vähänkin tietää jotain, niin tietää, että bad idea, eli huono ajatus. Niinhän siinä kävi, että purjeet täyttyi toiselta puolelta ja totta kai skuuttinarut oli kireellä justiinsa sillä väärällä puolella ja venehän lähtee totta kai kallistumaan ja kääntymään siinä aika lahjakkaasti. Ja ei siinä naruja irti ja toiselta puolelta löysälle ja emäntä apuun. Purjeet saatiin alas muutaman käännöksen jälkeen ja päästiin suojaa tällä hetkellä tuntemattoman saaren rantaan. En nyt satu tietämään nimeä, mutta tässä majakan läheisyydessä. Tuolla näkyy niemen kärjessä majakka, jota lähestyin. Ensiksi otettiin parilla yrityksellä keula-ankkuri
yritettiin saada kiinni, no eihän se tarttunut tietenkään. Sitten saatiin viimein sellainen kevyt tartunta, että päästiin vähän miettimään, että mitenhän tästä eteenpäin. Tuulee tuolta saaren takaa, eli tää on aika optimaalinen paikka tuulen suojalle, mutta vähän huonot ankkurointipisteet. No, päätettiin, että siirretään keula-ankkuri tonne perään. Ja kyllä, meillä ei ole kahta ankkuria tällä hetkellä. Se on ollut hankinnassa ja ajatuksissa, mutta ei ole vielä toteutuneiden listalla. No, siirrettiin keula-ankkuri perään ja otettiin pieni pyöräytys ja nokka kohti saarta ja puotettiin ankkuri veteen ja päästettiin koko 30 metriä narua, mitä meillä on, ja sehän jäi onneksi kiinni. Ja sitten otettiin keulaan tollanen 30 metrin naru toinen ja mamma kumiveneeseen, ja jos saan vielä lisätä, niin puoliksi vettä täynnä olevaan kumiveneeseen. No ei nyt ihan, ehkä vähän liioittelua oli siinä, mutta sen verran, että mamman pöksyt kastu väärästä syystä. No, mamma hoiti hienosti narun rantaa ja löyti meille tuollaisen vaivasmännynkin tuolta, mihinkä saatiin hyvään kohtaan kiinnitys. Ja tässä sitä nyt lillutaan. Oletuksena on, että tässä ei ajauduta kylki tonne rantaan, vaikka ollaankin aika lähellä. Tuossa on, sanotaanko nyt vaikka niin, että 2 metriä rannasta, niin siinä on se vähintään 1,5 metriä vettä. Eli sinänsä hyvä paikka. Pitää ehkä käydä vielä snorkkailemassa toi välimaasto tuossa kohta, kun tältä jäätymiseltä pääsee, mikä nyt tällä hetkellä päällä on. Mutta tässä ollaan peräankkurissa ja keulakiinnityksessä. Kiitos, että katselit. Matka on jo hyvää vauhtia kotia päin tulossa. Tilailepa kanava ja jätä kommenttia. Kiitos.